Morjesta, morjes! Pitkästä aikaa ruuhkainkeri tässä tirvii. Siis mä ajattelin tehdä jotain oikeesti aika tyhmää. Tuskin on ensimmäinen ja ainut, joka tekee tämmöstä videoa, mutta mä luen teille mun päiväkirjaa. Ja noi tekstit on mun ala-asteajoilta. Mä en oikeesti tiedä, etteikö mä nyt ihan elämäni munauksen, kun mä alan lukea teille mun päiväkirjajuttuja, mutta nyt mä sen aloitin ja tää homma viedään loppuun asti. Ja mulla on teille yksi kiva yllätys, jonka mä kerron tän videon lopussa. Eli kannattaa katsoa video loppuun asti, mutta aloitetaan. Eli mulla oli tämmönen päiväkirja. Katsokaa. Osa varmaan tunnistaa, mistä elokuvasta tai piirretystä tää on. Eli Kaunotar ja Hirviö, hän on Belle. Ja tässä on ollut joskus lukku. Mutta ei ole näköjään enää. En tiedä missä se on. Mutta mä luen teille nyt ensimmäisen sivun. Ja mulla on ollut tämmönen. Oho, täältä lentelee näitä sivuja. Mulla on ollut tämmönen käsiala. Tämmöstä kaunokirjoitusta olen sitten vääntänyt näköjään. Rakas päiväkirja. 28. lokakuuta 1993, eli mä oon ollut silloin 11-vuotias. Siis tää on kirjakieltä, mä en tajua miksi mä oon kirjoittanut kirjakieltä, mutta siis kirjakielellä kirjoitettuna tässä lukee näin. Olin koulussa. Menimme poikien kanssa pukkitaistelua, se oli kivaa. Käsitöissä aloimme tehdä maskotti. Käsitöissä aloimme tehdä maskotti, kirjoitusvirhe. Ensin piti tehdä lapaset, mutta kukaan ei halunnut. Ja sit kun Ope sanoi, että tehdään maskotti, niin kaikki olisi mieluummin tehnyt tumput. Nyt me sit tehdään tumput. Katoin illalla Kauniit ja rohkeat. Siinä oli tapahtunut kaikkea kivaa ja jännää. Heippa! Sitten hypätään seuraavaan päivään, eli perjantai 29. lokakuuta 1993, eli mä oon ollut silloin 11. Ja sit mennään taas. Rakas päiväkirja. Olin koulussa päivällä, siellä olin aivan kauheaa ruokaa ruokana. Kauheasti kirjoitusvirheitä. Hyi mua. Se oli hirveän tulista pihviä ja sipuliperunoita. Musiikin tunnilla opettaja kehui, että mulla oli siististi tehtyt läksyt. Siinä kuulette tyttäret. Ottakaa äitistä malli. Sit piip sano, että mulla ja piip oli matikan kokeet kympit. Mä oon saanut siis kympin matikan kokeista. Kiva. Jes, mikä onnenpäivä. Illalla mä menin diskoon. Siellä oli ihanaa, paitsi oli se kyllä tyhmää, kun kukaan ei tullut hakeen. Kukaan ei ole hakenut pikkuruuhkainkeriä tanssimaan hitaita. Miksei? Siellä oli sama poika, jonka kanssa mä tanssin viimeksi. Se osasi ja pystyi meneen spikaatin ja spakaatin. Se oli tosi notkee. Se suututti mua, kun se ei enää muistanut mua. Muuten äiti teki ennen diskoon lähtöä mulle leveälahkeiset housut. Ne on ihanat. Mä pistin ne diskoon. No moro. Joo, mä muistan sen. Siis mun äiti ompeli mulle mustasta trikookankaasta trumpettihousut. Elikkä siis, ja ne oli piukat. Sitten ne lähti tosta polven alapuolelta leveneen tälläin. Ja ne oli ihan sairaan hienot. Oo, se oli semmonen päivä. Sitten mennään sunnuntaihin, eli sunnuntai 31.10.93. Rakas päiväkirja. Menin lauantai-iltana 12 nukkumaan, heräsin tänään 9, siis en nukkunut kuin 9 tuntia. Oho. 12 katoin Pienen talon preerialla. Niin, se oli yksi mun lempparisarjoja. Pieni talo preerialle, kyllä. Sitten me syötiin, oli ruokana kalapuikkoja.
14.10, siis täällä on kellonajatkin, mä en kestä oikeesti. 14.10 katoin Tie Avonleaan. Voi että kuinka moni muistaa tämmösen sarjan kuin Tie Avonleaan. Se oli ihana sarja. Voi että se oli aika hyvä. Sitten me juotiin kahvit. Sitten mä katoin Beverly Hillsin. Se oli hyvä. No, lopun päivää olin ja kirjoittelin kirjeitä. Muuten mun lempinimi on tällä hetkellä... Mikä? Kondo. Se on hyvä nimi mulle. Siis mä en ole varma, saaks mä tosta omasta käsialasta selvää, lukeeks tos Kondo. Mun lempinimi on tällä hetkellä Kondo. Okei. Sitten mennään 4. helmikuuta 1994. Eli mä oon ollut edelleenkin vielä toistaiseksi 11, mutta täyttänyt ton vuoden kesäkuussa 12. Eli me ollaan oltu siis niin menoskutoselle. Niin vitosluokkalaisia, herranjestas. Niin pieniä. Okei. Katsotaan. Rakas päiväkirja. Ihanaa! Huutomerkki. Mä olin illalla bileissä. Piip. Mä tanssin piip. Kans 3 hidasta. Jos sä katot mun videoita, siinä piip, niin muistatko vielä? Ensiksi oli hidas tanssikilpailu ja jouduin piip kans. Sitten toisen kerran se tuli hakeen mua ja kolmannen kerran mä menin hakeen sitä. Piip, piip, haki piip 5 kertaa. Oho, piip on ihan pihkassa, piip ja piip siihen. Sitten mentiin pullon pyöritystä, niin se osui piip ja se otti totuuden. Ja sitten sieltä kysyttiin, että onko se muhun. Ja se sanoi, että no joo. Ai jaa. Ei se varmaan oikeasti oo, mutta sano kuitenkin, se oli ihana ilta. No moi. Oikeesti. Mä en tajunnut, että on sittenkin näin vaikeeta. Ja mä en ole siis lukenut näitä etukäteen. Mä en, niin kuin, tulee totta kai semmosia pieniä välähdyksiä mieleen, mutta mä en niin kuin, muista oikeesti, mitä täällä on. Niin... mä en kestä. No mut hei, sit mennään seuraavaan kirjoitukseen. No niin, jatketaan. 29. kesäkuuta 1994. Moi! Tiedätkö mikä päivä tänään on? No mun synttärit tietysti. Siis mä oon kirjoittanut tälle päiväkirjalle niin kuin hän olisi mun kaveri ja mä niin kuin juttelen hänelle niin kuin ihminen ihmiselle. No kumminkin. Mä sain lahjaksi mankan, muistan sen kyllä. Vaatteita, 200 markkaa rahaa, eli 200 markkaa on euroissa noin 33 pisteen. Eikö mitä se on? No mä laitan sen vaikka tuohon videoon, mut kumminkin. 200 markkaa rahaa, suklaalevyn sukat. Piip tuli käymään poikafrendinsä kanssa. Mun kummitäti on tullut siis käymään. Niin, sain mä piip medaljongin. Mä sain tehdä ihan ite kakkuni, tuli siitä hyvän näkönen ja makunenkin. No en keksi muuta. Sit mua edelleenkin pähkäydyt täällä, että tykkääköhän piip musta. Mä ainakin rakastan sitä. Voi että mä oon niin rakastunut siihen poikaan silloin, että... jotain on tapahtunut tässä kesän ja niin kuin syksyn aikana. Hypätään nimittäin syyskuuhun 1994 ja mä en olekaan enää ihastunut siihen poikaan, josta mä oon tässä aiemmin puhunut. Ja mä tykkäänkin yhtäkkiä yhdestä toisesta pojasta. Tää on 18. syyskuuta 1994. Moi! Tänään oon vaan kuljeksinut, syönyt ja kattonut TVtä. Tietysti ajatellut piip. Silloin tulee vaan hyvä mieli, kun sitä ajattelee. Moi. Mä haluaisin jo mennä kouluun. En malta odottaa, että saan piip-kirjeen. Nyt on sunnuntai-iltapäivä ja on tylsää. Mä katsoin just Beverly Hillsin. Mulla on kauhea karkinnälkä, mutta sähän et voi siihen asiaan vaikuttaa.
Ei päiväkirja varmaan voi siihen kauheasti vaikuttaa, joo. Sun kannessa on tosi hieno kuva. Mä en aio tehdä tänään mitään kummempaa. Muuten on ällöä, kun kaivossa ei ole paljon vettä. Eilen ei voinut pestä itteensä kunnolla. Ei voi paljon käyttää sitä. No ei sit muuta. Moi! Mä rakastan sua, piip! Ja sitten huutomerkki. Ja tosiaan me asuttiin silloin maalla. Meillä oli oma kaivo, mistä otettiin vesi. Ja kuivana kautena, jos ei ollut satanut tarpeeksi, niin saattoi käydä niin, että sitä vettä ei sitten yksinkertaisesti vaan ollut. Joten, mutta oli tämmönen. Mutta mennään katsomaan, millaisia vaatteita Chikelle lähetti mulle. Nimittäin Chikelle vaatennettikauppa lähetti mulle paketillisen vaatteita. Ja mun tarvitsisi nyt valita jonkun näköinen asukokonaisuus mun tuleville treffeille. Mä en siis tiedä, saanko mä treffikutsua, mutta jos aviomieheni katsot tätä videota, niin a vink. Mä odotan siis treffikutsua, että mentäis vaikka leffaan taikka syömään. Ja nyt mä tavallaan kutsuin siis itse itseni, mutta onko se sitten väliä, mut kuitenkin. Ja mä tarvin sinne jokut kivat, mutta rennot vaatteet. Ja nyt mä näytän teille, mitä Chikelle lähetti mulle. Yksi vaate, mitä mä sain, on tää sininen tämmönen ihana trikoopaita, joustavaa kangasta. Ja tää on tämmöstä niinku vohvelikangasta, voisko sanoa näin. Ja tosi pehmeetä. Ja tää on semmonen, mitä mä käytän ehkä vaan niinku leggingsien kaa. Ja nyt mulla on villasukat jalassa. Mutta siis tää on tämmönen löysä, missä on tämmönen erikoinen sivujuttu. Ja tää on tosi mukava päällä. Ja sit tää on ihanan värinen. Tää on pirtsakan sähkön sininen. Ja korostaa mun silmien värjää. Sit toinen paita, minkä mä sain, on tämmönen pitkä, ihan super ihana neulepaita. Katsokaa. Mä tiesin, että mä ihastun tähän saman tein. Ja luen kiitos Chikellä lähetti tän. Eli tää menee tänne vähän polven yläpuolelle. Täällä on ihanat taskut ja tää on ihan super pehmeetä neulosta. Tässä menee tämmöstä pientä karvaa. Tää on todella miellyttävän tuntunen päällä. Ja mä veikkaan, että tää on se, minkä mä laitan treffeille päälle. Jos mä pääsen treffeille, niin mä laitan tän neulepaidan ja sitten nämä nahkahousut. Eli tällaiset, jossa on kankainen takapuoli ja sitten tämmönen keinonahkainen etupuoli. Mun mielestä nää jotenkin jopa korostaa peppua vähän. Täällä on taskut. Nää on tosi miellyttävät päällä. Ja sopii tän neulepaidan kanssa kuin nenäpäähän. Olisiko tää hyvä asu treffeille? Tämmöset keinonahkabyysät ja sitten tää pitkä paita. Pistäkää peukku pystyyn, jos tykkäät tästä valinnasta. Sitten yksi, mitä Chikelle lähetti mulle, on nämä ihanat farkut. Siis en olisi ikinä uskonut, että mä tykästyisin näihin oikeesti, mutta näissä on siis leveät lahkeet, tai tämmöiset levenevät. Kattokaa nyt, kuinka makeet oikeesti. Revityt kohdat on ihan sikasöpöt. Tästä tulee vähän niin kuin mieleen 60-luku, 70-luku ja kaikki sekaisin. Chikelle on muuten yksi Ruotsin suurimpia nettimuotibrändejä. Ja täytyy sanoa, että toimitus oli ihan supernopea. Ne käyttää DHL Expressiä ja silloin kun ne ilmoitti mulle, että pakettia lähtee tulee, niin siitä meni pari päivää, kun se oli perillä. Eli ihan super nopea. Mun mielestä ainakin tää toimitus. Ja totta kai toimituspisteen saa itse päättää ja käydä valkkaamassa sieltä netistä. Toimitusaika on 1-3 arkipäivää. Ja Chikelle oli vielä niin ihana, että ne laitto teille, mun katsojille siis alennuskoodin laittaa voimaan. Se on voimassa 5 päivää siitä, kun tää video on tullut julkiseksi. Eli käyttämällä koodia AINO1509 saat 15% alennusta chikelle.fi verkkokaupan tuotteista. Mä laitan tonne kuvaukseen vielä kaikki lisätiedot siihen liittyen, mutta nyt kannattaa oikeesti toi
alennus hyödyntää, koska siellä älyttömän ihania neuleita ja neuletakkeja ja siis kaikkia takkeja, siis kaikkea ja kenkiä ja laukkuja ja sun muita. Mutta kiitos kun katsoit videon, nähdään seuraavalla videolla. Toivottavasti tykkäsitte siitä, että mä luin mun ihanaa päiväkirjaani teille ääneen. Se oikeasti jännitti mua tosi paljon. Kommentoikaa tonne alas, oliko ihan tyhmä idea vai oliks ihan kivaa jopa. Ja sitten ne, jotka seuraa mua Instagramin puolella, tietää mitä kaikkea mä oon kysellyt siellä. Ja te, jotka ette seuraa, tulkaa seuraa mua IG:n puolelle, koska mä oon töitten takia tällä hetkellä aika kiireinen ja mä koitan päivitellä sitten tonne IG:n puolelle kaikkia juttuja. Eli Ruuhka Inkeri löytyy myöskin IG:stä. Niin tulkaa seuraa sinne oikeesti. Niin pysytään ajan tasalla. Kaikista ne tapahtuu. Mutta tässä kohtaa kiitos. Hyvää yötä ja moi moi!